No niin, ja oikein hyvää iltaa ja tulla taas kontenttikatsaukseen. Ja mä en tiedä miksi pidän näin matalaa ääntä, mutta tota, joka tapauksessa tänään on taas mahdollisesti kontenttipäivä. Luulisin ainakin näin. Ja tänään ollaan jopa ihan ajoissakin tämän kanssa. Mutta tota, näet siinä kun tänään tulee jotain uutta. Mä kyllä vähän veikkaan, että ei, mutta kuulkaa sitä ei ikinä tiedä. Tavalliset Ainakin objekti täällä on, ja niin tänään tulee adventtikalettikasta 80 plus X5. Ihan kiva. Näillä ei ole mitään muuta. Milestoneissa onko mitään uutta. Ee, radioactive Crafting Upgrade Completionist. Okei, okay, eli Crafting Upgrade on näköjään tullut takaisin, mikä on mahtava iso W omasta mielestä. Ja täältä saa näköjään kaiken näköisiä paketteja sitten ee, palkintoina. Ihan mukava. Auttaa meikäläistä mappessa eteenpäin kyllä mukavasti taas. Ja sitten SPC-osioon. Onko täällä tullut joku uusi olkiluoto pelaaja? Näköjään on tullut Milan Skriniar, mikä on kyllä yleensä mielenkiintoinen lappu. Sitten on näitä crafting upgradeja. Oletan, että nämä vaatii niitä common pelaajia. Ää, kyllä, ihan tavallisia golduppeja uppeja nämä käytännössä on niin kuin vaatimuksiltaan. Näistä saa sitten kolme kultapelaa, eli yhden pelaajan enemmän kuin itse niin kuin gold Sitten teki Adventtikalenteri Upgrade. otetaan se tuosta kuleksimasta pois. Ja tää on kyllä jees. Ja tota, mä en tiedä, onko muilla niinku semmoisia, että on niinku tiettyjä pelaajia, joita ei ikinä suostu heittää spc hen Siis mulla on tää Sarklin Ulla. Mä sain tän niinku tyyliin ekana päivänä Fifassa jostain niinku, noista bronssipakateista, mitä saa spc -stä. Ja ihan vaan sen takia, että koska tämä nimi on Ulla, niin mä en, mä en vaan niinku suostu heittää sitä mihinkään spc -hän. Se tulee olemaan mun, mun niinku klubissa niinku pelin hamaan loppuun asti mutta joo Milan aika. yleensä siis tän statsit on tosi päheet sen kultalapulla, mutta kukaan ei tätä silti ikinä käytä mä en tiedä minkä takia jostain syystä, jostain syystä ei mutta low-high elikkä ei ainakaan nouse yhtään mihinkään 83 pace 86 def 86 physical ihan mukavan näköiset statsit sen osalta ja ihan ihan pitkä kaverikin on kyseessä. Ja pace on todella jees, passingit on super jees, uh, dribblingissa reactions uh, lähemmäs 90 ja yli 90, eli todella jees. Ja siihen päälle vielä huikea defending, defensive awareness 89, stand tackle 91, liukutaklauksi tällä ei ehkä kannata vetää, mutta muuten todella jees ja vielä fysikalki todella todella jees. Ja sitten täältä löytyy vielä tämä Powerheader Plussa, Ää, löytyy Buuis sekä Slide Tackle ja Jockey ja valitettavasti nämä Playstation-tyt ei ehkä ihan optimaalisimmat oo, koska tää nyt ei kuitenkaan ihan se kaikista pakas nuppaa ja oo niin menee vähän hukkaan kyllä tää Power Header Plussa ja sitten täältä Defendingistä puuttuu puuttuu tämä Saakelin Sly Cooper playstyle ja sitten tämä Saakelin koukku. Nämä on kyllä kaksi semmoista, mitkä olisi tosi, tosi kiva olla topperilla. oikeastaan niin kuin, no se on nyt on ihan jees, mutta slide tackle ihan, ihan yhtä tyhjän kanssa. Ja musta että tää jokikaan ei mikään ihan älyttömän niin ihmeiden loppujen lopuksi ole. Joten sen puolesta ehkä vähän miinusta. Mutta se ei kyllä sitä vie, että tämä lappu ei mun mielestä ihan Sille sinänsä houkutteleva näköinen o, että jos on äh, PSG-linkkiä, niin mun mielestä tämä voisi olla hyvä vaihtoehto, jos se ei tämä liian kallis 85 ja 86. Okei, okay. mä, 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 kyllä itse jättäisin tämän tekemättä. Mä sanoisin kyllä, että äh, tätä parempia toppereita on tulossa tässä pelissä, ainakin niin kuin äh, hintaan, ja tässä todennäköisesti monella on jo vähintään tämän tasoinen topperi omassa jengissä. Joten meikäläinen sanoi kyllä, että ei jatkoon tälle SPClle. Mutta onko meillä mitään muuta? Mappe 13-20, ai vitsi kun mua houkuttaa. Siis jos saisi edes yhden jonkun hyvän tradeable oston, jonkun kivan, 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 vaikka 500k oston, niin siis sillä mä väitän, sillä mä, vain, kun mä saisin sitä loppuun asti. Mulla, mä, mulla siis tämä SPC vaatii siis miljoonan aika tasan miljoonan aikavasta enää SBC mutta jos mä saisin 500 koin, niin musta että pystyisin taikomaan sen niin miljoona, miljoonan, miljoonan aikavaksi Ei enää kauhean kaukana. Ei kauhean kaukana. Mutta ää, sitten on tavallisia Radioactive Challenge 1, näköjään Goldbacki, en tiedä joku toi eilen jo, mutta Goldbacki en kyllä itse jaksa lähteä tekemään edes, ei jaksa vaivautua ollenkaan. Ää, ää, ää. Niin ja se mitä mun piti sanoa, niin älkää tehkö sitä virhettä, että te käytätte sen teidän VL niin kuin punaisen kortin evoluutio, siis se, että muuttaa kortin punaseksi. niin älkää käyttäkö sitä näihin radioaktiivisiin lappuihin, koska sitten ne menettää sen chem-style boostin, tai sen, että ei sai kemiä. Mä näin, kuin Twitterissä joku oli antanut sen, että se muuttuu punaseksi niin se ei saanut enää niitä näitä kemejä. Eli sen jengissä se oli nolla kemeillä sitten, kun ei saanut yhtään mistään linkkiä tälle näin, niin en suosittele. Ilmeisesti live-laput kyllä nousee kokonaisuudet, vaikka ne muuttaa punaiseksi, mutta nämä menettää tämän niin kuin bonuksen, mitä tässä on tämän kemin puolesta, joten älkää laittako niihin ollenkaan sitä. Ja näyttää siltä, että meillä ei mitään muuta ole. Premium Silver Upgrade, Common Gold Pack. Okei, okay. Daily Gold Upgrade. Uh, exactly Bronze. Exactly Silver. Okei, okay, nice. Eli näistä saa, hetkinen, kol, repeatable kolme per niinku päivä. Ja expiresin 48 days. Mä en tiedä, oliko tää tuli jo eilen, mutta god damn tästä saa niinku kultapelaajia kyllä niinku kunnolla joka päivä ihan niinku hyvin pienellä vaivalla, pelkästään bronssi- ja hopeapelaajilla, ja niitä saa vielä takaisin tuosta. Eli noin suosittelen kyllä ehdottomasti tekemään. Saa vielä sitten, se hyvin kamaa kyllä noihin tota, äh, crafting upgradeihin. Mutta tota, katsotaan, mikä objektiivinen täältä saatiin valmiiksi, se päivittäinen. Tältä sai 80x5 tosiaan. Ja saadaan muutama pikkupaketti tässä availtua, katsotaan jos sieltä tulisi jotain radioaktiivista. Tuossa tosiaan, en tiedä onko tällä hetkellä olkiluoto toiminnassa, toiminnassa ollenkaan, mutta ehkä se selviää näiden pakettien kanssa, että jos ei tuu, ei tuu uutta, hei kato, tjua niin meni, just, niin kuin yksi näistä suosituimmista evoluutiolapuista, lapuista siitä voisi itse meikäläinen tehdä sen ihan vaan vaikka SPC kamaksa ja siitä sen 87, jos ei muuta käyttöä ole, mutta tota, jos ei tuu, jos ei, ei, for, jos ei tuu uutta tuommoista olkiluotolappua, niin se meinaa sitä, että olkiluoto Olkiluodon ei toimimuus vaikuttaa siihen, että ei tule paketistakaan. Ja sieltä näyttää, että tulee Greelish, vähän vaikuttaa Greelishilta. Ja kyllähän se on, käytinkö mä Grealishin tänään johonkin? Öö, käytin näköjään. Eli jes. ja se auttaa minua sitten, kun mä näytän taas lisää, niin saa sitten sitä eteenpäin. Ja 85 tosta, niin en kyllä valita ollenkaan. Ja oliko täällä The Daily ja Acein 9 tuntia vielä jäljellä, mutta tosiaan. Mennään sitten katsomaan tätä skriinin Siinä nyt ei ihan älyttömästi katsottavaa, mutta tsiikataan nyt silti. Mä veikkaan, että se on kyllä aika paljon disliketty. Vähän semmonen kutina on meikäläisenä vatsassa. Ja tota, tii, miksi tämä aina klikkaa tätä mainosta, kun tästä tässä ei ole mitään mainosta tässä kohtaa, mutta se silti klikkaa, se saa Eli siis, missä tällä on no tässä näin? Ö, 63 prosenttia dislikea, 173k. Maksaisiko tää lappu 173k? Mä jos siellä ei. Mä veikkaan, että tämä asettuisi ehkä johonkin... Ei tämä nyt ehkä ihan Discordin hintainen ois, niin kuin, tai 87 hintaa, mutta ehkä semmoinen 60, 70, 80 k ehkä siihen se asettuisi, eli aika lailla niin kuin alle puolet, mitä tämä SPC vaatii, joten sen takia mä sanoisin, että ei, ei ole kyllä ihan meikäläisen, meikäläisen SPC tämä, mutta joka tapauksessa screeni aika ei kai se Shadow, joo. 91 Pace, 94 Defend, 86 Physical. Ei niinku sinänsä mitään huonoa sanottua käytännössä, että kyllä tämä todennäköisesti hommassa hoitaa, mutta tähän hintaan näillä statseilla, niin mä suosittelisin kyllä odottelemaan, jos niin jos se ei ole niinku ihan maailman isoin tähän saada uutta topperia, niin suosittelen kyllä odottelemaan. Ihan niin kuin vaan, että noin statsit ihmeelliset, plus playstyleit on vielä vähän heikot, niin ei, ei jatkoon ei jatkoa. Mutta joo, tässä oli tämän päivän kontikatsaus ja menee kyllä taas kunta kontenttia, eli heti huomenna todennäköisesti, jos tulee jotain kontenttia, toivottavasti tulee. Mutta joo, kiitos katsomista ja hei. hei.